Moikka kaikille ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Tänään mä esittelen mun uudistuneen tallialueen. Okei, ja mennään vaan suoraan videon pariin. Elikkä tästä, kun me käännetään tallilta, kun tullaan tästä, käännetään vasemmalle. Siinä on Timantin ja Fannin tarha. Fanni on tuolla hoitopaikalla, mutta se tulee myöhemmin. Tässä on Timantti. Sitten tässä on esteet, mitkä on nyt vähän sotkussa, mutta ei anneta niiden häiritä meitä. Sitten jatketaan matkaa tästä. Siirrytään Letin ja Emilin tarhalle. Mä kerron siis kaikkien rodut, jos mä tiedän tai muistan ne, koska mä en todellakaan muista kaikkien rotuja tai edes tiedä. Mutta tässä on Letti ja Emili. Molemmat on tosi kivoja tammoja. Sitten tullaan tänne vähän isommalle tarhalle. Täällä on aika paljon heppoja. Eli täällä asuu Kuvernööri, Kasper, Viima, Daimi, Turo, Manu ja Star. Mut sitten tänne lisäyksen on tullut Blacki. Ja siis tässä on Dalmi. Jos mä oikein muistan, niin tää on Knapstrup. Ori. Sitten tässä vieressä on Star. Ja Star on kans ori. Sitten tässä on ainoa Varsa. Sen nimi on Kuvernööri. Sitten tässä tulee Viima. Ja tää on silleen aika reipas hevonen, että tää ei ole kovin monta suosikki, koska tästä riittää niin paljon energiaa, joo. Mut se on siis ori. Tässä on Blacki ja sekin on ori. Täällä on niinku orea ja ruuni koko tää tarha. Mut sit tässä on Kasper. Kasperkin on myös ori. Sitten tässä on Turo ja Turokin on ori. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, Manu ja sekin on ori. Eli kaikki tästä tarhasta on oreja. Mutta sitten me voitaisiin kääntyä tänne kahvilaan. Sitten täällä on työntekijänä täällä kahvilassa myymässä. Täällä on Samuel ja Emilia. Täällä on kaiken maailman syömistä, on herkkuja, on juomista. Sitten täällä on kahvia tai mahdollisuus ostaa ja kaikenlaista. Sitten tullaan tänne pesupaikalle. Ja tossa on Milla, kuka harjaa Fannia, ja Fanni on siis sen hoitohevonen. Täältä mennään kohta talliin, mutta sitä ennen täällä on lantala tossa, ja kottarit ja harjat ja talikot. Tässä on sitä, mitä oliko laitetaan sinne esimerkiksi, no mulla on nyt tuolla toisen tallin karsinoissa purua, mutta mä oon tehnyt ne tällä tavalla. Joo. Sitten mennään talliin. Tässä on hoitopaikka. Ja tuossa on kaikkien heppojen riimut. Sitten tänne tulee Kukan, Lilin ja Kuvernöörin karsina. Tää ei nyt kovin hyvin tarkentanut. Ja tähän tulee Fannin ja Timantin. Sitten tossa, missä on omppuja, niin siinä on Eetun ja Villen. Tässä on Rellan ja Olivian. Ja siinä vieressä on sitten Manun ja Kasperin. Ja tällä puolella sitten tosiaankin on Turon ja Dalmin. Ja tässä on vielä Dooran ja Lindan. Ne tulee kohta. Mutta sitä ennen mennään tänne. Tässä on rehuhuone. Täällä on Siiri ja Klara. Ja täällä on kaikkia heppojen rehuja ja niiden kupot. Sitten kun sieltä tullaan pois, niin siihen tulee Lilin ja Kukan tarha. Sitten jatketaan matkaa satulahuoneeseen. Täällä on satuloita ja Sofia ja Cecilia. Sitten mennään täältä. Täältä tulee loimihuone ja vessa. Ja siis tässä on Vilma, on toi liilapaitainen ja Amanda on toi oranssipaitainen. Ja valataan vielä tänne ja tonne toiseen, että Sofia on toi pinkkipaitainen ja Cecilia on toi kellon hattu. Ja täällä Siiri on toi sinipaitainen.
Sitten palataan tänne. Seuraavaksi mennään tänne talliin. Täällä mennään tästä. Tässä on Saran ja Dominon karsina. Tässä on Starin ja Blackin. Tässä on Letin. Tarkennapa. Ei nyt tarkentanut, mutta se ei haittaa. Ja tossa kulmassa on sitten Emilin. Sitten tullaan täältä. Tässä on Olivian ja Rellan tarha. Sitten tänne tulee Sara ja Domino. Ne on molemmat Knapstruppeja. Ja sitten tässä on Dora. Ja siellä takana on Eetu ja Ville. Sitten tullaan sieltä. Tuolla on siis myös traileri tuolla takana. Sitten tässä on parkkipaikka. Ja tähän tulee Viiman, Iiriksen ja Pampulan karsinat. Mut sitten mennäänkin tänne. Näin. Tullaan täältä. Sitten tässä on Linda, Iiris ja Pampula. Kaikki on ihania. Ja sitten mä tuon vielä tähän näytille mun loput ukkelit. Ja siis tässä on Ronja. Tän näköinen tyyppi. Tässä on Veera. Aino. Sanna. Max. Niina. Anna. Tämä on siis tallin omistaja. Tiia. Veeti. Maija. Ja sitten vielä Ella. Tässä oli nyt mun kaikki ukkelit, loput ukkelit, mutta mulla on vielä pari ukkelia, mutta mä en löytänyt niitä nyt. Mutta ne on kans tällaisia uusia. Ja joo. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!